Eli mulla on AL2 tanko. Vähän ihan semi-hyvässä kunnossa, mut joo. Sitten mulla on nämä Odin softit, käsigripit ja tämmöset raiskatut barendit. Sitten mulla on tämmönen Proton SCS. Punainen. Sitten nää ruuvit-muttarit, mitkä nää onkaan. Vähän ruosteessa tossa. Ja sitten mulla on dissi tämmönen pinkki kautta liila integroitu hedu. Ja tää on DK2 dekki. FK2 forkki, tämmönen. Sitten mulla on Proton Signature, tossa on tolleen. Ja jotkut dissin paskat, nämä laakerit. Ei pyöri hirveän hyvin. Ja takana on sama rengas ja joo, tää mun jarru on kyllä vähän paskana. Siis vielä drop-testi.